Jumalan rauhaa teille kaikille. Täällähän on porukkaa kuin sammatin kyntönäyttelyssä, niin kuin joku sanoi. Täällähän ihan jännittää, kun nuorten illassa on paljon kivempi, kun meitä on semmoinen maltillisempi porukka siellä. Ei vaineskaan, se on ihanaa, että Jumalan huoneessa on väkeä ja se on just se oikea paikka, missä sunnuntaisin olla. Niin me yleensä kokoonnutaan edelleenkin sunnuntaisin ja se on hyvä, että sunnuntai-aamuisin ollaan Jumalan sanan kuulossa. Me tarvitaan sitä kaikki. Tämä ei ole yleensäkään uuden opiskelua niinkään kuin tämä on vanhasta muistuttamista. Ja se on jännä juttu niin, että vaikka kuinka monta kertaa olet hyvän raamattutunnin kuullut jostain Jumalan sanan totuudesta, niin se on vaan kumma, että kun aika vierii, niin kummasti se elämä ei enää, tai enää ei eletäkään elämää sen raamatun opetuksen mukaan, joka niin hyvin tunnetaan. Sitä on tätä vanhan muistuttelemista jatkuvasti. Me kaikki tarvitaan kuulla näitä totuuksia ja sen takia Jumalan sanan kuuloon on niin keskeistä tulla. Rukoillaan vielä lyhyesti ja pyydänkin, että jos nouset ylös ja kiitetään tässä Herraa ja sen jälkeen mennään sitten tähän aiheeseen. Herra Jeesus, sä oot meille rakas ja tänä päivänä me halutaan ylistää ja koroittaa ja palvoa sinun nimeäsi, Herra. Sinä, joka oot syntien sovittaja, sinä, joka oot ristin Herra, sinä, joka uhrasit itsesi, Herra, meidän edestämme. Me kiitetään tänään Isä Jumala siitä, että me saadaan olla koolla ja me tiedetään, että siellä missä 2 tai 3 on koolla Jeesuksen nimessä, siellä sä olet heidän keskuudessaan. Herra, me tiedetään, että tänä päivänä Jumalan henki toimii täällä ja mä pyydän, Herra rakas, että meillä saisi olla sydämet auki. Ei vaan, että me otettaisiin vastaan jotain informaatiota, Jeesus rakas, vaan että todella meillä olisi herkkä sydän Jumalan puoleen, Jumalan tahdon tekemisen puoleen. Pyydän tänään, jos joku on alas painettu, Herra, alakuloinen, pyydän, että sä voisit rohkaista Jeesus tänään Pyhän Hengen kautta, Jumalan sanan kautta meitä, Herra. Kiitos, nämä laulutkin on rohkaissut meitä tänään ja todistukset, joita ollaan kuultu, Herra. Kiitos, Herra, että me saadaan tänään virvoittua yhteisestä uskosta Jeesuksen nimessä. Aamen. Istu, ole hyvä. Teema, joka mulla on sydämellä, liittyy korinttolaiskirjeen 1. luvun muutamiin jakeisiin. Ja en tiedä, onko sä itse kokenut koskaan sitä, mutta joskus tuntuu, että kun sä luet jotkut tietyt raamatun jakeet jostain raamatun kirjasta, niin ne siunaa sua ja sä osaat ja ymmärrät niistä tiettyjä asioita, mitä sä sit sovellat sun omassa elämässä. Mutta joskus käy niin, että kun ne laitetaan tavallaan siihen Jumalan sanan asiayhteyteen, siihen ikään kuin isoon pointtiin, mitä kulloinenkin raamatun kirjoittaja pyrki sanomaan, niin yhtäkkiä syttyy lamppu, että ei, että näinhän se itse asiassa onkin. Näinhän se onkin. Ja mulla on itse käynyt joskus raamattua lukiessa useita kertoja tämä asia, että olen ymmärtänyt jollain tavalla jotain sieltä, mitä Jumala sanassaan ilmoittaa, mutta sitten kun on ymmärtänyt laajemmin jonkun yksittäisen asian, tietyssä asiayhteydessä, niin on tuntunut, että on montakin lamppua yhtäkkiä syttynyt, että näinhän se meneekin. Ja se on auttanut ennen kaikkea tuntemaan Jumalaa syvemmin ja myöskin soveltamaan näitä Jumalan sanan totuuksia elämässä paremmin. Sen takia ennen kuin mä edes luen näitä jakeita, mitä haluan tässä lukea teille tuota pikaa, niin haluan jotain sanoa laajemmin tästä korinttolaiskirjeestä ja itse asiassa siitä, että miksi tämä koko kirje on kirjoitettu. Mä oon itse tätä korinttolaiskirjettä monta kertaa koittanut tutkia uskossa ollessaan ja täytyy sanoa, että aina siitä siunaantuu ja saa paljon irti. Mutta kuitenkin täytyy sanoa, että isossa mittakaavassa mulle tämä 1. korinttolaiskirja on ollut tietyllä tavalla myös sellainen kirje, että siellä on niin mielenkiintoisia ja puhuttelevia asioita. Kuinka monesti me ollaan kuultu opetusta armolahjoista ja aina 1. korinttolaiskirjettä opetetaan tietenkin. Koska siellä on se kuuluisa armolahjaluettelo ja Paavali kertoo niiden käyttämisestä ja niin edespäin. Sitten siellä puhutaan erikoisia asioita, esimerkiksi siitä, miten uskovat ei saisi mennä raastupaan toistensa kanssa, jos heillä on jotain kränää. Sitten siellä puhutaan paljon, miten viisautta ei saisi yliarvostaa. Paavali kertoo, kuinka hän ei tullut puheen viisaudella julistamaan evankeliumia. Ja monia asioita löytyy sieltä 1. korinttolaiskirjeestä. Mutta kuitenkin kaiken jälkeen mun oma kokemus on usein se, valtavia totuuksia, mutta
Miten nämä liittyy toisiinsa yhtään millään tavalla? Ja joskus meitä auttaa, kun me ymmärretään se punainen lanka. Ja monet teistä on esimerkiksi kuuluissa saarnamiestä David Pavsonia, joka monesti on opettanut tiettyjä tämmöisiä ikään kuin raamattua kirja kirjalta niin, että on monilla syttynyt lamppu, että itse asiassa enpä ole koskaan ajatellut tätä asiaa ihan tässä valossa. Ja eräs henkilö, jonka opetus on vaikuttanut muhun paljon, on ollut semmoinen helluntaiveli kuin Gordon Fee, joka nimenomaan kirjoitti oikein paksun opuksen tästä ensimmäisestä korinttolaiskirjeestä. Ja se opus on paksu ja painava, mutta se on painonsa edestä kultaa, koska siinä on niin upeasti nostettu Jumalan sanan totuuksia esille. Ja lainaankin paljon näitä Gordonin ajatuksia tässä, mitä itsekin haluan tuoda esille. Mä uskon, että Jumala antaa armoitusta joillekin opettaa täältä pulpetista. Jotkut opettaa keskusteluiden kautta tosi paljon toisia hengellisesti. Ja sitten on monia, jotka esimerkiksi kirjojen muodossa opettaa. Tiedän veljiä, jotka on paljon parempia saarnamiehiä kirjojen sivuilla kuin saarnapöntöstä. Mä en ole kumpaakaan, mutta joka tapauksessa se on vaan niin, että joillekin jotkut armotukset vielä enemmän niin kuin kukkii kuin toisille toiset. Mutta jotain tästä Korintosta, enkä todellakaan käy näitä kaikkia läpi, mutta ikään kuin luettelomaisesti. Jossain Raamatun kirjoissa on ihan valtava merkitys sillä, että sä ymmärrät jotain siitä paikasta, jonne tämä Raamatun teksti on kirjoitettu. Uudessa testamentissa Paavali on kirjoittanut useita kirjeitä. Kuka osaisi sanoa, että kuinka monta kirjettä Paavali kirjoitti? Voi nostaa käden ylös, jos joku uskaltaa. Kuinka monta kirjettä Paavali on kirjoittanut Uudessa testamentissa? Moni varmaan tietää. Joku sanoi 10 sieltä hyvin, hyvin hiljaisella äänellä ja ehkä siksi, koska se ei ollut oikea vastaus. Koska oikea vastaus sanoi vaan, montas kirjettä. Ei ole 2, se olisi aika maltillinen luku. Paavali on kirjoittanut niinkin monta kuin 13 kirjettä. Mäkään en tiedä, olisinko mä ulkoonta tiennyt heti, jos mä en olisi tätä opetellut justiinsa, mutta 13 kirjettä. Jossain kirjeissä sillä ikään kuin paikkakunnalla, jonne se kirje lähetetään, ei ole ollenkaan niin suurta merkitystä. Esimerkiksi Galatian alueen seurakunnat, galattalaiskirje ei ole yhdelle paikalliseurakunnalle, vaan se on Galatian alueen paikallisille seurakunnille lähetetty kiertokirje. Siellä ei ole niin suurta merkitystä sillä, että kuinka hyvin me ymmärretään vaikka Galatian aluetta, millainen kulttuuri, uskonnollisuus, ihmisryhmät ja niin edespäin. Minkä takia? Koska Galatian alueen seurakuntien ongelma ei ollut kulttuurin tuoma ongelma, vaan se oli kiertelevien juutalaisten saarnaajien tuoma ongelma, jotka tuli näihin kristillisiin seurakuntiin opettamaan, että toi on ihan hyvä, että uskotte Kristukseen, mutta tarvitaan muutakin. Tarvitaan tietynlaista Mooseksen lain noudattamista, ja silloin sen kirjeen ymmärtämisessä ei ihan niin paljon vaadita sitä taustaa. Ekan korinttolaiskirjeen kohdalla on kuitenkin toisin. Korintto on kaupunki, joka oli tämmöinen vanha kreikkalainen kaupunkivaltio, kuten esimerkiksi Ateena ja kuuluisat kaupungit siellä Kreikan niemimaalla. Se tuhottiin 146 ennen Kristusta roomalaisten toimesta, jotka alkoi vallottamaan sen aikaista maailmaa. On muuten historiallisesti äärettömän mielenkiintoista, että Rooma oli ihan pikkunen kyläpahanen. Ja se etninen ryhmä, joka siellä touhus, ei ollut mikään merkittävä. Ja miten tämä pieni porukka onnistui saamaan jatkuvasti niin paljon sotilaallista mahtia, voittoja, strategista etua muihin nähden, että he loppujen lopuksi vallotti koko sen aikaisen maailman niin sanotusti. No he vallotti Korinton ja tuhosi Korinton maan tasalle. Ja Korintos asui vain joitakin ihmisiä viljelemässä maita, mutta se oli 102 vuoden ajan rauniokasa, se kaupunki. Vuonna 44 ennen Kristusta keisari Julius Caesar päättää jälleen rakentaa tuon kaupungin. Ja miksi tämä on mielenkiintoista on se, että Korintto jälleen rakennutettiin siksi, koska se oli niin tärkeä tärkeiden kauppareittien varrella. Niin mereltä kuin maalta. Ja niin kuin te tiedätte, jos kaupunki on vaan tosi oikeaan paikkaan oikeassa vaiheessa historiaa rakennettu, niin se saattaa menestyä aika nopeasti. Ja Korintto niin sanotusti syntyi yhdessä yössä tai kasvoi yhdessä yössä. Joku on verrannut hyvin Korinton syntyä, tätä niin sanottua uuden Korinton syntyä, nykyiseen Los Angelesiin. Vajaa 300 vuotta sitten, kun Los Angelesissa alettiin asuttaa sitä kaistaletta, niin sehän räjähdysmäisesti kasvoi se kaupunki. Ja yhtäkkiä sinne tulee koko ajan jengiä, ne etsii töitä, ne etsii maata, ne perustaa firmoja, ne tekee bisnestä.
Ja ei se ole ihme, että kaikki Silicon Valleyt ja Hollywoodit ja kaikki tämmöiset paikat on siellä, koska sinne tulee niin paljon ihmisiä. He on yrittelijäitä, he yrittää voittaa ihmisiä puolelleen, perustaa erilaisia aatteita ja tehdä bisnestä. Ja sen takia tänä päivänä Los Angelesissa tapahtuvat asiat vaikuttaa ympäri maailmaa. Ei ole vahinko, että ne tulee sieltä. Totta kai paljon huonoa nimenomaan tulee sieltä, juuri monet näistä edellä mainituista asioista. Mutta tämä on kuitenkin hyvä esimerkki. Ja yleensä kun kaupunki on niin sanotusti uusi, niin eikö niin, että siellä ei ole tämmöistä vanhakantaista aatelistoa, joka omistaa valtavia maakaistaleita siellä ja tietyllä tavalla työllistää paljon ihmisiä, on sen takia merkittäviä tekijöitä siinä paikassa, vaan koska se kaupunki on uusi, niin yleensä ne, ketkä saa nopeasti bisneksen pyörimään, he on se niin sanottu uusi aatelisto ja yläluokka, niin sanotut raharikkaat. Monet tämän päivän venäläiset oligarkit, eihän ne ole mistään kuuluisista suvuista tai mistään rahataustasta, vaan silloin kun Neuvostoliitto hajosi, niin ne kerkesi omiin itselleen sieltä asevarastoja ja myydä äkkiä aseita pois, ja ne tuli miljonääreiksi ja miljardööreiksi. Ne on niin sanottuja uusia raharikkaita. Ja yleensä, kun tämmöinen kaupunki, kuten Los Angeles tai Korinto aikanaan syntyy, niin kaikki haluavat palan kakkua. Kävin itse Amerikassa kerran, niin oli mielenkiintoista kuulla siellä New Yorkissa, että köyhyyttä on tosi paljon New Yorkissa ja Los Angelesissa, ja yksi syy siihen on nimenomaan se, että ihmiset voisivat saada töitä paljon helpommin muualta, voisivat saada paljon halvempaa asumista muualta, mutta he haluavat palan kakkua, he haluavat asua nimenomaan New Yorkissa, Los Angelesissa, he haluavat sieltä tietynlaisen uran, tietynlaisen bisneksen, tietynlaisen elämän. Ja niin kuin me tiedetään, kaikille se ei käy niin yksinkertaisesti. Ja silloin syntyy kuuluisia luokkajakoja, että monet ihmiset siellä kadulla kerjaa ja odottaa, että saisi sen verran rahaa kasaan, että pääsisi johonkin työhaastatteluun, että olisi varaa ostaa vaikka puku päälle. Ja tämä on yksi syy siihen, miksi esimerkiksi syntyy luokkaeroja. Näin oli Korintissa. Ja yksi syy, mihin ei tällä kertaa mennä, mutta yksi syy esimerkiksi siihen, minkä takia Korintossa oli ongelmia, oli ehdottomasti se, että siellä oli seurakunnassa rikkaita ja köyhiä. Ja se esimerkiksi vaikutti ehtoolliskäytäntöihin, missä esimerkiksi köyhät veti, voisiko sanoa, melkein niin kuin malttamattomasti jo naamariin sitä yhteysaterian ruokaa ja joi itsensä jopa humalaan siellä, kun toiset taas ei. Ja osa liittyy siihen, että siellä oli tämmöisiä ikään kuin taloudellisiakin luokkaeroja. Ja niinhän seurakunnassa aina on. Tämä on paikka niin köyhille kuin rikkaille, niin se pitää ollakin. Mutta mitä tämmöinen uusi kaupunki pitää nopeasti sisällään? Ja tämä on mielenkiintoista. Jos sä haluat seuraajia jollekin uskontokunnalle, elämänkatsomukselle, filosofialle, niin sä meet sinne, missä on paljon ihmisiä ja missä on avoimia sydämiä. Mä kysyin New Yorkissa yhdeltä pastorilta, joka on suomalainen. Hän on siellä David Wilkersonin perustamassa Times Square-seurakunnassa pastorin. Ja mä kysyin häneltä, että onko vaikea asua New Yorkissa? Ja hän sanoi, ei, tämä on maailman helpoin paikka asua. Minkä takia? Kaikki ihmiset tulee jostakin muualta. Kaikilla on avoin sydän, kaikki haluaa uuden yhteisön, kaikki etsii kavereita. Ja niin se oli Korintossakin. Kaikki etsi kavereita, uusia yhteisöjä. Ja monet kiertelevät filosofit, juutalaiset opettajat, egyptiläisten mysteeriuskontojen opettajat, kreikkalaisten jumalisuuksien opettajat, meni usein Korintoon etsimään seuraajia. Koska siellä oli avoimia sydämiä. Ja siellä oli rikkaita, jotka mielellään ottivat suojelukseensa tällaisia erilaisia filosofeja tai opettajia ja maksoi niille rahaa, että hei, tuu tänne, mä maksan sulle rahaa, pysy täällä meidän kaupungissa ja pidä asiaa esillä, koska mä oon sun asian puolella. Nyt sä voit kuvitella sielus silmin vielä yhden asian, kun tämä vanha Korinto joskus tuhottiin, niin kuvitelkaa, siellä oli Artemin temppeli keskellä kaupunki, jossa oli noin 1000 temppeli prostitoitua. Ja yksi tapa palvella Jumalaa oli olla näiden prostitoitujen kanssa, kuvitelkaa. Tämä ei ole enää uudessa Korintossa tämä asia, niin, mutta se sama kreikkalainen uskonnollisuus vaikutti edelleen ihmiskunnan syvissä riveissä Korintossa. Miksi mä oon sanonut kaiken tämän? Kuvittele Paavalia, joka Ateenassa noin muutaman viikon ajan vaikuttaa, julistaa evankeliumia, joitakin ihmisiä pelastuu. Hän lähtee Korintoon tekemään evankeliumin työtä. Ja hän saapuu kaupunkiin, jossa hän tietää, että täällä on uskontoja joka lähtöön.
Täällä on filosofioita joka lähtöön. Täällä on puhumistaitoa. Täällä on rahaa. Millä tavalla mä julistan evankeliumia? Paavali tiesi, jos mä menen puheen viisaudella, jota Paavalilla varmasti löytyi, jos mä menen sillä edellä, mä käytän taitavaa retoriikkaa, puhetaitoa, niin parhaimmillaankin mä lähden kilpailemaan samalla tavalla reviiristä kuin muut. Miksi loppujen lopuksi evankeliumi näyttäytyisi ihmisille yhtään minä muuna kuin vaan jonain uutena filosofiana? Eikö niin? Ja Paavali ymmärsi, että jos Jumala ei tee ihmettä, niin ei meidän puhetaitomme tai teoriamme vaikuta tähän ihmisryhmään yhtään millään tavalla. Ja tämä on tosi mielenkiintoinen tilanne. Tällaisessa mielentilassa Paavali menee Korintoon julistamaan evankeliumia. Paavali oli Korintossa verrattain pitkään, muistaakseni tämä on toisiksi pisin yksittäinen paikkakunta, jossa Paavali vietti aikaa julistaen evankeliumia. Muistaakseni on 1,5 vuotta. Ja nyt kohta, kun me lähestytään tätä itse tekstiä, mihin me ollaan menossa, tahalteen haluan tämmöisen pitkän johdannon teille, niin on mielenkiintoista, että kun Paavali perustaa seurakunnan, toimii 1,5 vuotta sieltä, lähtee pois, niin hän päättää, kun hän kuulee uutisia Korintosta, lähettää kirjeen Korintoon, jossa hän neuvoo kristillistä elämää. Mutta mikä saattaa tulla joillekin teille yllätyksenä on se, että meidän Raamatussa on 2 kirjettä, jotka on lähetetty Korintoon. Ensimmäinen kirje korintolaisille ja toinen kirje korintolaisille. Mutta aika, niin kuin ikään kuin kronologisesti aikajärjestyksessä, meidän ensimmäinen korintolaiskirje täällä Uudessa testamentissa ei ole ensimmäinen Paavalin lähettämä kirje Korintoon. Ensimmäinen ja toinen korintolaiskirje nimenomaan antaa meille ihan selvän viitteen sieltä, että Paavali lähetti kirjeen Korintoon, sitten hän lähetti toisen kirjeen Korintoon, joka on tämä meidän ensimmäinen korintolaiskirje. Sitten Paavali lähetti 3. kirjeen Korintoon, ja sitten Paavali lähetti 4. kirjeen Korintoon, joka on tämä meidän 2. kirje korintolaisille Uudessa testamentissa. Muistakaa, että nämä nimet, 1. kirje Korintolle, 2. kirje korintolaisille, niitähän ei ole alkuperäisessä kreikankielisessä Raamatussa. Ne on vain jälkeenpäin lisätty. Ne jo niin sanotusti siinä mielessä Jumalan sanaa. Nyt Paavali kirjoittaa sinne sen ensimmäisen kirjeen Korintoon. Ja sitten käykin mielenkiintoinen asia, joka liittyy paljon siihen, että miten sä ymmärrät oikein tätä 1. korintolaiskirjettä. Paavali kirjoittaa tämän 1. korintolaiskirjeen 2 raportin perusteella, mitä hän oli saanut. Me voidaan lukeekin Raamatusta nämä osapuolet. 1. korintolaiskirje luku 1 ja 11. 1. korintolaiskirje luku 1 ja 11. Kloen perheväeltä olen näet saanut kuulla teistä, veljeni, että teillä on keskenänne riitoja. Myöhemmin, luvussa 7, ja näitä on enemmänkin näitä Raamatun paikkoja, mutta ajan säästämiseksi vaan nämä 2. 1. korintolaiskirja luku 7 ja 1, Paavali sanoo, mitä tulee siihen, mistä kirjoititte, siis korintolaiset, mistä kirjoititte minulle, niin miehen on hyvä olla kajomatta naisia, niin edespäin. Elikkä 1. korintolaiskirja on joskus vaikea ymmärtää, että miksi siellä puhutaan riitaisuuksista ja viisaudesta ja ei ole monta jalosukuista. Sitten yhtäkkiä puhutaan, että ei saa haastaa toisia oikeuteen. Puhutaan, että millaista avioelämää kristittyjen pitäisi elää. Sen jälkeen puhutaan yhtäkkiä armolahjasta. Tuntuu, että hetkinen, että miten nämä liittyy toisiinsa. Ne liittyy siten toisiinsa, että 1. 6 lukua 1. korintolaiskirjassa Paavali käsittelee asioita, joita hän oli kuullut Kloen perheväeltä. Ja luvusta 7 eteenpäin sinne kirjeen loppuosiin asti, Paavali käsittelee asioita, mitä korintolaiset oli kirjoittaneet hänelle. Tähän muistatte, Paavali lähetti ennen tätä jo 1 kirjeen, ja korintolaiset vastasi tähän kirjeeseen. Samalla kun Paavali oli saamassa vastauksen, niin hän sai Kloen perheväeltä myöskin raportin. Ja nyt Paavali kirjoittaa 1 ainoan kirjeen, tälle koko seurakunnalle, jossa hän käsittelee ensin asioita, mitä oli kuullut Kloelta, ja sen jälkeen asioita, mitä korintolaiset itse oli hänelle kirjoittanut. Ja tämä on tosi mielenkiintoinen tilanne. Ja niin kuin aina, kun sä luet Uutta testamenttia ja varsinkin Paavalin kirjeitä, niin sehän on niin kuin puhelinkeskustelu, jossa jos mä puhuisin nyt puhelimeen jonkun kanssa, niin te kuulisitte vaan mun vuorosanat niin sanotusti. Te joutuisitte arvuuttelemaan, että mitähän se vastapuoli sanoo. Ja millä perusteella te joudutte ne asiat tietämään? No sillä perusteella, että mitä te kuulette mun vastaavan tälle ihmiselle.
Ja Korinton tilanne on aika kimurantti, ja jos tämän sä ymmärrät, mä oikeasti väitän, että avaa sulle monia asioita nimenomaan tästä ensimmäisestä korintolaiskirjasta. Koska yksi puoli tavallaan Korinton haasteita, koska okei, vaikka Paavali kuulee eri asioita Kloen perheväältä, hän saa vastauksen ensimmäiseen kirjeensä itse Korinton seurakunnalta, niin eihän Paavali ollut kuitenkaan sellainen, että hän huvikseen vaan lähetteli kirjeitä, kun ei ole parempaakaan tekemistä. Vaan Paavalilla oli aina joku hengelliseen hyvinvointiin liittyvä syy, miksi hän halusi kirjoittaa. Ja nyt kun hän kirjoittaa, niin se syy oli kaksiosainen. Evankeliumi ja Paavalin apostolinen auktoriteetti. Selitän kohta, mitä näillä tarkoitetaan. Korinton ongelma oli kaksiosainen. Siellä oli keskenäisiä riitoja. Ensimmäinen korintolaiskirja, ensimmäinen luku kertoo meille täällä jakeet 10 ja 11. Näin, kehoitan teitä, veljet, Herramme Jeesuksen Kristuksen nimessä, että te olisitte yksimielisiä puheissanne ja ettei teidän keskuudessanne olisi hajannusta, vaan että olisitte täysin yhtä mieltä, että teillä olisi sama mieli ja sama ajatus. Kloen perheväeltä olen näet saanut kuulla teistä, veljeni, että teillä on keskuudessanne riitoja. Ja sitten kerrotaan, millaisia riitoja. Siellä oli jakauduttu tämmöisiin puolueisiin, joissa jotkut sanoivat, että millainen Apolloksen puolta, minä sen puolta ja minä tämän puolta. Eli siellä oli keskinäisiä riitoja. Se on yksi syy, miksi Paavali kirjoittaa. Mutta se ei ole ainoa syy. Koska toinen syy on itse asiassa aika mielenkiintoinen. Luku 4 ja 3 sanoo meille näin. Paavali sanoo, nyt huom, Paavali kirjoittaa näille korintolaisille. Siitä minä hyvin vähän välitän. Tuomitsetteko te tai jokin ihmisten tuomiomi istuin minut? En minä itsekään tuomitse itseäni. Luku 9 ja 3 sanoo samasta asiasta. Tämä on minun puolustukseni niitä vastaan, jotka minua tuomitsevat. Toisin sanoen Paavali puolustaa itseänsä korintolaisille. Ei ollut ainoastaan niin, että Korintossa oli keskenäistä kahnausta, vaan oli niin, että oli kahnaus Korinton seurakunnan ja perustajan, eli Paavalin, apostoli Paavalin välillä. Ja korintolaiset oli alkaneet aliarvostamaan Paavalia. Kohta käy ilmi, miksi ne oli lähtenyt tällaiseen ajatukseen mukaan. Mutta seurakunnassa oli keskinäisiä riitoja ja osa porukasta oli hyvin Paavali-vastaisessa ajatuksessa. Ja kun Paavali lähtee kirjoittaa korintolaisille, niin kuvittele itse, jos sun pitäisi neuvoa jotakin ihmisryhmää heidän omaksi parhaakseen, mutta niin, että sä pystyt tietyllä tavalla puhumaan auktoriteetilla heille, koska jos ne ei usko sua, niin eihän ne ota vastaan sitä, mitä sä sanot. Ja jos ne ei pidä sua yhtään minään tai aliarvostaa sua, niin on vähän vaikea millään tavalla puhua auktoriteettiasemasta. Mun anoppi on yläasteopettaja, sanoi hyvin, että jos sä joudut sanomaan opiskelijalle joskus, että minä olen opettaja ja sä kuuntelet mua, niin sä oot jo hävinnyt pelin. Jos mä joutuisin vaikka joskus sanomaan jollekin, en varmasti joudu, mutta jos, että kuuntelepas nyt minä, kun minä olen sentään pastori. Jos mä haluan korostaa mun auktoriteettia, niin ihmiset tietää jo heti, että okei, että tässä peli on jo niin sanotusti pelattu. Eli toisin sanoen, Paavali on hyvin vaikeassa tilanteessa. Miten ohjata ja samalla niin, että ne ymmärtää, ketä heille tavallaan puhuu? Ja se ongelma oli se, jos evankeliumi vääristyy korintolaisten keskuudessa, he menevät hengellisesti haaksirikkoon. Mutta miten sä neuvot ja puhdistat evankeliumin korintolaisten silmissä niin, että sä pystyt niin sanotusti uudelleen muistuttamaan ihmisiä siitä apostolisesta auktoriteetista, joka sulla on? Miksi Paavali halusi palauttaa oman apostolisen auktoriteettiaseman heidän silmissään? Siksi, koska Paavali nyt harmitti niin paljon, kun häntä ei arvosteta? Ei. Vaan siitä syystä, koska Paavali tiesi, että jos ne pitää minua ja mun apostolin asemaani turhana, tyhmänä tai jonain hörhöilynä, niin jossain vaiheessa käy niin, että he hylkää koko sen sanoman, jonka mä oon julistanut. Koska se sanomahan nimenomaan tuli Paavalin kautta. Jos ne vähän ajan päästä ajattelee, että hetkonen, tämä kaverihan oli ihan pihalla, niin miksi me nyt ylipäänsä uskotaan koko kaveria millään tavalla? Ja te ymmärrätte, mikä on tämä dilemma, joka Paavalilla on, kun hän lähestyy tätä ensimmäistä korintolaiskirjettä, joka on toinen Korintoon kirjoitettu kirje. Korintolaiset, mistä he olivat innostuneet? Heidän oma kulttuurinsa oli vaikuttanut heihin paljon, ja niin kuin te tiedätte, Korintoon tuli paljon uskontoja ja paljon sofioita.
ei Sofia-nimisiä henkilöitä, vaan Sofia on kreikan kielen sana, joka tarkoittaa suomeksi viisautta. Tuli paljon viisauden opettajia Korinttoon opettaa erilaisia viisauksia, erilaisia elämänkatsomuksia. Ja korinttolaiset oli alkaneet ajattelemaan heidän omasta kristillisestä uskostansa, että hei, tämähän on vähän niin kuin tämmöinen jumalallinen Sofia, jumalallinen viisaus, jota meillä on. Ja miten se alkoi näkymään? Korinttolaisilla oli tullut tämmöisiä opillisia vääristymisiä, että he ajattelivat, että hei, me ollaan jo enkelin asemassa. He käyttää itse sanaa korinttolaiset, jolla Paavali ikään kuin palauttaa heille tätä samaa asiaa takaisin, että te sanotte, me olemme jo saapuneet, me olemme jo perillä. Alkukieli sanoi. Korinttolaiset ajatteli, me olemme jo saapuneet, me ollaan jo enkelimaisessa olotilassa. Mistä me tiedetään, että me ollaan saavutettu tällainen hengellinen täydellisyys? Siitä, että nämä valtavat armolahjathan toimii meidän keskuudessa. Ja me puhutaan kielillä. Me puhutaan, niin kuin Paavali sanoi, että vaikka sä kuvittelisit puhuvasi enkelien kielillä, jos sulla ei ole rakkautta, niin sillä ei ole mitään merkitystä. Paavalin pointti oli se, että heille kielillä puhumisesta oli tullut merkki siitä, että hei, mä oon saavuttanut jo enkelimaisen olotilan. Ja mitä tästä seurasi, tästä heidän vääristymästään, oli se, että he ajattelivat, että okei, se ei haittaa, kun mä oon hengellisesti tullut täydelliseksi, niin ei haittaa, mitä mä teen ruumiilla. Jos mä elän haureudessa, jos mä touhuun vähän vääriä asioita, niin ei se haittaa. Koska mä oon tullut jo täydelliseksi, mä oon jo saapunut perille, ymmärrättekö te? Ja nyt jos esimerkiksi ihminen ajattelee näin, niin ei ole ihme, että Paavali vaikka sanoi, että hei korinttolaiset, ettekö te tajua, että teidän joukossanne on joku, joka pitää isänsä vaimoa. Joku ihminen oli suhteessa puoli äidinsä kanssa. Ja Paavali sanoi, että teidän pitäisi tulla murheelliseksi ja erottaa tämän ihminen seurakunnasta, koska hän elää täysin vastoin Jumalan sanaa. Mutta korintolaiset ei nähnyt tätä ihan niin suurena ongelmana. Miksi? Koska eihän se nyt haittaa, jos ruumiilla tehdään syntiä. Koska me ollaan jo hengessä tultu perille. Ruumishan jää tänne mätänemään kuitenkin jo loppujen, mitä silloin väliin, mitä sillä tehdään. Ja tämä oli Paavalin mukaan karkea hengellinen vääristymä. Ja koska he kuvitteli jo olevansa ikään kuin enkeleitä, niin he myöskin ajattelivat, että tästä syystä me olemme näin tulleet täyteen sofiaa ja gnosista, viisautta ja tietoa. Ja siksi Paavali niin paljon puhui heille viisaudesta ja tiedosta. Ja se sanoo, hei, Jumala on kyllä viisas, mutta ihmiset ei tämän viisauden perusteella kuitenkaan, vaikka ne on löytänyt ehkä sen, että jo on Jumala olemassa, niin he ei ole silti tullut tuntemaan syntien sovittajaa Jeesusta Kristusta. Ja Paavali sanoo, että koska viisauden avulla maailma ei löytänyt Jumalaa ja Jumalan totuutta, niin Jumala päätti saarnauttamansa hullutuksen kautta pelastaa ne, jotka uskovat. Teidän viisaus yltää johonkin asti, mutta se ei yllä pelastukseen asti. Järjellä voidaan löytää monia Jumalan totiuksia, mutta ei kaikkein keskeisempiä. Ja niinhän se on tänäkin päivänä. Ja neuvoo Korinton uskovaisia tähän asiaan. Ja nyt vihdoinkin se teksti, josta sanon muutaman asian. Kaikki on janosena odottanut nyt sitä tekstiä täällä. Ensimmäinen korinttolaiskirja luku 1, jakeet 4-9. Minä kiitän aina Jumalaani teidän tähtenne siitä Jumalan armosta, joka on annettu teille Kristuksessa Jeesuksessa, että te olette kaikessa rikastuneet hänessä, kaikessa puheessa ja kaikessa tiedossa. Ja näin todistus Kristuksesta on vahvistettu teissä, niin ettei teiltä puutu mitään mistään armolahjasta odottaessanne Herramme Jeesuksen Kristuksen ilmestymistä. Hän on myös vahvistava teitä loppuun asti, niin että olette nuhteettomia Herramme Jeesuksen Kristuksen päivänä. Jumala on uskollinen, hän joka on kutsunut teidät poikansa Jeesuksen Kristuksen meidän Herramme yhteyteen. Paavali sanoo monta tärkeää asiaa, jotka liittyy tuohon, mitä äsken puntaroitiin ja puitiin. Paavalin kirjeissä lähes aina hän sanoi ensin tervehdyksen, jossa hän sanoi, että minä Paavali kirjoitan Galatian seurakunnille tervehdys teille. Tämä on niin sanottu tervehdysosio, joka löytyy kaikista Paavalin kirjeistä. Mutta sen jälkeen Paavalin 13 kirjeessä, 10 kirjeessä Paavali ottaa tämmöisen kiitosrukousosion. Kun sä luet Paavalin kirjeet, sä huomaat, että Paavali, kiitän siitä, että olette osallistuneet evankeliumin työhön ensimmäisestä päivästä asti. Hän kiittää erilaisia asioita ja tällä kiitoksella yleensä ennakoi myös niitä asioita,
jota hän itse aikoo omassa kirjassaan nostaa esille. Ja mitä Paavali nyt kiittää ja miten hän kiitoksen kautta ohjaa korintolaisten huomion tiettyihin asioihin? Miettikää. Hän sanoi ensin: kiitän Jumalaani teidän tähtenne Jumalan armosta, että teille on annettu näitä lahjoja Kristuksessa ja te olette rikastuneet hänessä. Mitä Paavali tekee? Hän kääntää ihmiskeskeisen Korinton seurakunnan katseet jumalakeskeisyyteen. Ne on Jumalan lahjoja, olkaa vaan kiitollisia niistä. Niistä kuuluukin olla kiitollisia, ne oikeasti toimii teidän keskuudessanne. Ei Paavali vähättele mitään Jumalan antamia lahjoja. Mutta mitä Paavali sanoo on se, että kaikki on Jumalasta lähtöisin. Ne ei ole sitä, että te olette päässeet johonkin tämmöiseen gnosikseen, johonkin tämmöiseen sofiaan, johonkin tämmöiseen enkelmäiseen olotilaan. Ja te nyt olette tullut näin valaistuneiksi ja ymmärrätte valtavia asioita. Ei. Ne on Jumalan lahjoja, jos me jotain ymmärretään. Kristus on keskiössä. Aina Kristus on keskiössä. Jos Korson helluntai-seurakunnassa alkaa joskus takki lepattamaan auki ja ajatellaan, että me ollaan niin erinomaisia ja voi kun meillä käy ihmisiä kokouksissa ja voi kun meillä on sitä ja meillä on tätä, niin hautajaisvirren voi kirjoittaa semmoisille seurakunnille nopeasti, koska se on asia, johon Pyhä Henki ei varmasti yhdy. Pyhä Henki on lähetetty kirkastamaan vaan Kristusta. Jos julistaja tulee tänne pöntön taakse ja hienovaraisesti ohjaa huomiota, että Mikke on niin erikoinen, Jari on niin erikoinen, Seppo tai Pekka on niin erikoinen. Pyhä Henki lähtee lipettiin välittömästi tästä ilmapiiristä, koska Pyhä Henki ei ikinä kirkasta yhtään ihmistä. Ei ikinä. Eikä seurakunnan nime, eikä herätysliikkeen. Mä en ikinä jaksa kuunnella sitä samaa, että meidän helluntailainen identiteetti ja meidän helluntai. Yksikään riivaaja ei vapise helluntailaisen identiteetin edessä. Se on varma totuus. Mutta Jeesuksen nimessä saatanan voimat ja vallat vapisee. Ja sen takia me halutaan olla jumalakeskeisiä ja kristuskeskeisiä. Paavali jakeessa 5 hän sanoo, te olette rikastuneet hänessä kaikessa puheessa ja tiedossa, ja näin todistus Kristuksesta on vahvistettu teissä. Paavali sanoi, nämä ei ole todistus siitä, että te olette saavuttaneet enkelmäisen olotilan, vaan nämä on todistus siitä, että te olette uskoneet evankeliumiin. Koska ongelma oli se, että nyt jos he ajattelivat, että he on tämmöisessä enkelmäisessä olotilassa, ja toi Paavali, eihän toi Paavali oikein ymmärrä itse asiassa tätä viisautta ja tätä sofiaa niin hyvin kuin me ymmärretään. Että onko toi Paavali oikeastaan kauhean hyvä jätkä sitten loppujen lopuksi kuitenkaan? Niin te ymmärrätte, mitä tästä seuraa. Tästä seuraa se, että no ei me oikein voida luottaa ehkä tuohon Paavaliin, kun me ollaan niin paljon edistyneempiä hengellisesti. Voidaanko me luottaa oikein koko siihen evankeliumin sanomaan, mitä se on meille puhunut? Ja jos he olisi jatkaneet tällä tiellä, niin he olisi luopuneet loppujen lopuksi evankeliumista. Loppujen lopuksi evankeliumi olisi näyttäytynyt heille vain yhtenä jonkinlaisena filosofiana, mutta he on saavuttaneet sen täydellisen muodon. Miksi me enää kannetaan tätä niin sanottua lapsuusmuotoa mukanamme, kun me ollaan jo päästy sinne aikuisuuteen? Ja tällaista kieltähän Paavali käyttääkin siellä myöhemmin. Että hei, te ajattelette, että minä Paavali on semmoinen maitoruuan tarjoilija ja te olette saavuttaneet kypsyyden ja hengellisyyden ja miehuuden. Ei. Sellainen ihminen, joka ei ole ymmärtänyt hengellisiä totuuksia edes vielä, ne on maitoruua. Teidän korintolaiset, te luulette, että te olette saavuttaneet jotain suurta, mutta te olette lapsen tasolla. Teille pitää vieläkin juottaa maitoa, koska te olette niin pihalla hengellisistä asioista. Kuvitelkaa. Puhuttelevaahan on se, että kaiken tämän keskellä armolahja toimi väkevästi Korintossa. Ja mikä tässä on niin tärkeää on se, että ensinnäkin Jumalan armolahjat on armolahjoja. Ne ei ole ansiolahjoja. Armolahjat ei toimi sillä perusteella, että kuinka pyhittyneitä me olemme. Eikö se ole erikoinen asia? Inhimillisesti me ajatellaan aina, että joo, joku David Wilkerson tai joku Billy Graham, että totta kai Jumala niitä antaa jotain armolahjoja tuommoisia, koska ne on varmaan niin pyhittyneitä. Koko pointti on se, että tämä ei ole pyhityskilpailu, vaan tämä on armokilpailu. Armosta nämä annetaan. Mutta armolahjat ei kerro mitään vielä hengellisestä kasvusta. Ne oli ihan lapsia hengellisesti. Ne oli pihalla. Ne oli jopa tilanteessa, jossa Paavali pelkää, että jos ne menee ohi tästä evankeliumitotuudesta, niin hei,
menevät maailman puolelle. Ja silti armolahjat toimii. Joten muistakaa, jos jossain hengellisissä piireissä seurakunnissa armolahjat toimii väkevästi, niin ollaan kiitollisia, että ne toimii, niin kuin Paavali oli kiitollinen, mutta älkää ajatelko yhtään mitään muuta. Mä tiedän seurakunti, jos toimii oikeasti armolahjat, mutta jotka on ihan keskeisissäkin asioissa mun mielestä lähellä harhaoppeja. Ja me ei voida sen takia ollenkaan antaa armolahjojen puhua yhtään sen enempää kuin niiden tulisi puhua. Mitä Paavali vielä sanoo, päätän ihan tuota pikaa. Armolahjat on sitä, että ne on todistus Kristuksen evankeliumista. Ja nyt mitä Paavali tekee? Hän kääntää katseen menneisyydestä tulevaisuuteen, kun hän sanoo näin, että Jumala on antanut nämä teille todistukseksi, ettei teiltä puutu mitään mistään armolahjasta odottaessamme Herramme Jeesuksen Kristuksen ilmestymistä. Hän on vahvistava teitä loppuun asti. Mitä nämä jakeet tarkoittaa ja mitä Paavali ennakoi näillä jakeilla on se, että korinttolaiset hän ajatteli, me olemme jo perillä. Ei ole enää mitään tavoittelemisen, en mä ole matkalla enää jonnekin, mä oon jo perillä. Ja Paavalin pointti on se, että nämä armolahjat on annettu teille ja seurakunnalle Kristuksen ruumiin rakentamiseksi. Miksi? Että te pääsisitte hyvin perille. Eikö niin? Eli Paavalin pointti on se, että merkki, että teillä toimii armolahjat, on nimenomaan se, että te ette ole vielä perillä. Eikä se, että te olisitte perillä. Ja Paavali vielä sanoi, että hei, kiittäkää Jumalaa, että Jumala tulee vahvistamaan teitä loppuun asti. Korinttolaiset, jotka ajattelevat, että he on jo siellä lopussa, loppuun asti päässeinä, niin ajattelevat, että hetkonen, että ollaanko me sijoitettu tähän aikajanalle nyt itsemme vähän pahasti väärin. Paavalin teologia liittyy aina, Paavalin opetus liittyy isosti aina uskovan ja seurakunnan kohdalla lopun aikoihin. Koko vanha testamentti profeetoi, kun loppu tulee, niin lopussa on tietyt merkit, josta kaikki tietävät, että loppu, Jumalan valtakunta on tullut. Merkkinä on se, että sairaat parantuvat, köyhät vapautetaan, sairaalle julistetaan terveyttä ja evankeliumia julistetaan, Jumalan valtakuntaa julistetaan. Tämä oli merkki siitä, että Jumalan valtakunta tulee, koko vanha testamentti profeetoi. Ja yksi merkki, että Jumalan valtakunta tulee, on se, että ei niin kuin vanhassa testamentissa, että Jumalan läsnäolo on temppelissä kansan keskellä, ei, vaan Jumala antaa läsnäolonsa pyhän hengen kaikkien hänen omiensa sydämeen. Se on todistus siitä, että loppu on tullut. Ja nyt kun loppu tuli, kun Kristus tuli, niin loppu ei ollutkaan niin kuin ihmiset ajattelee, että se on yksi kertaluontoinen tapahtuma, että pam, nyt se tapahtui ja asia on purkissa. Ei, vaan kävikin niin, että Kristus vihki lopun ajan alkaneeksi ja lopun ajan jatkaa jatkumistaan, kunnes tulee lopun ajan loppu. Ja pam, sitten tulee niin, että Kristus palaa toisen kerran takaisin. Jeesuksen ekan ja tokan tulemuksen välinen aika on koko ajan lopun aikoja. Lopun ajat ei ole jotkut 7 vuotta ennen Jeesuksen paluuta, vaan se on kaikki tämä yli 2000 vuotta, jota on jo ollut. Se on lopun aikoja. Ja onko mielenkiintoista, kun ymmärtää sen, että mistä me tiedämme, että me olemme jo Jumalan valtakunnassa? Mistä me tiedämme, että loppu on tullut ja Jumalan valtakunta on täällä? Siitä, että Raamatus kerrotaan meille, että hän on antanut meille vakuudeksi pyhän hengen. Pyhä henki tuli. Kaikki juutalaiset, jotka ties pyhästä hengestä. Niin kuin pyhä henki vuodatetaankin näiden Jeesuksen seuraajien päälle, niin kaikki tajuaa. Hetkonen, tänhän piti tulla meidän juutalaisten päälle, jotka odotettiin koko ajan tätä lopun vihkimistä. Että tulee tämä loppu, josta on profetoitu. Mutta hetkonen, se pyhä henki pitäisi olla meidän päällä, mutta hetkonen, se onkin noiden Jeesuksen seuraajien päällä. Onko mä väärässä porukassa? Niin sanotusti. Ja miksi Pietarin helluntai-saarna oli niin voimakas? Koska pyhä henki todisti, että te juutalaiset ette ole oikeassa suhteessa Jumalaan, vaan ne on nämä Jeesuksen seuraajat. Ja yhtäkkiä ne taju, mitä meidän pitää tekemään, että me pelastuisimme ja saisimme tuon saman. Mutta eikö niin, että samalla kun pyhä henki on merkki siitä, että Kristus on valtakuntansa kanssa meidän keskuudessamme, niin samalla pyhä henki on todistus siitä, että lopun alku on tullut, mutta lopun loppu ei ollut tullut. Lopun loppu tulee, kun Kristus palaa. Mistä me tiedämme, että hän palaa? Mistä me tiedämme, että me olemme niiden joukossa, jotka saamme viettää Kristuksen kanssa iäisyyden? Siksi, koska Raamattu sanoo meillä, että meille on annettu ennakkomaksu. Alkukieli sanoo arrabon, etumaksu, pyhä henki.
Mistä sä tiedät, että pomo maksaa sulle loppupalkan, jos silloin pokka antaa sulle entakkomaksu? Niin sanottu, no förskotti on jo sitten, että sitä ei ole vielä tienattukaan, mutta ennakkomaksu on se, että hei, sä tienaat 1 000 euroa, niin tässä on sulle nyt 100 jo etukäteen. Meillä on annettu ennakkomaksu, pyhä henki, joka takaa sen, että kun lopun loppu koittaa, me saamme olla ikuisesti Jeesuksen Kristuksen kanssa. Siksi Paavalin kaikki opetus on niin keskeistä aina liittyen pyhään henkeen. Ja tämän koko iso pointti on se sanoa näille korintolaisille, te ette ole vielä perillä. Pyhä henki on teissä, te olette hänen omiansa, mutta te ette ole vielä perillä. Ja me emme ole vielä tänä päivänä perillä. Me tarvitsemme sitä, että me saadaan tänään heittäytyä Jumalan arvon varaa, että pyhä henki todistaa meille, että me pääsemme perille. Ei se, että kuinka paljon sä käyt kokouksissa ja luet Raamattua, se on huono todiste. Joskus sitä on paljon, joskus sitä on vähän. Se ei ole mikään todiste. Pyhä henki on se todiste. Ja me saadaan tänään iloita siitä, jos pyhä henki asuu sun sydämessä, niin sä saat iloita siitä, että Herra tulee viemään sut perille. Nyt me rukoilemme tähän loppuun ja kiitämme Herraa ja pahoittelen, että vähän tämmöinen pitemmän puolinen tästä tuli. Mutta sylkekää ruodot pois ja ottakaa se, mikä on tervettä ja koetelkaa kaikki Jumalan sanalla, niin tämäkin puhe kuin kaikki muutkin puheet. Ja otetaan se, mikä on hyvää ja halutaan kaikki tässä kasvaa Kristuksessa. Jeesus, tänään Herra, me halutaan kiittää sinun sanastasi, joka on elävä ja voimallinen, Herra rakas. Ja ehkä joskus, Herra, me kuullaan julistusta, joka on vähän semmoista, Herra, informatiivisempaa jollain tavalla, niin pyydän Herra, että me saataisiin Herra oikein kaikenlaiset hengelliset rakennuspalikat saisi löytää meidän sydämessä paikan, jossa ne saisi kasvattaa meitä eteenpäin. Pyydän Herra rakas, että jos jotain olen sanonut tänään, joka ei ole tervettä tai terveen opin mukaista, niin anna sen jäädä sivuun ja unohtua ihmisten mielestä. Kiitos Herra rakas, että pyydän, että me saataisiin kaikki olla oikein syvästi rakastuneita sinun sanasi ja oikein etsiä, tuntea, syventyä siihen Herra entistä enemmän. Herra, pyydän sitä, että Korson seurakunnassa tänä päivänä, Herra, Kristuksen nimi olisi ytimessä. Herra, me muistettaisiin tänä päivänä, että me halutaan armolahjoja, me pyydetään parhaimpia armolahjoja, iloitaan, että ne on toiminut. Mutta Herra, me halutaan sun nimesi kunniaksi ja seurakunnan rakentumiseksi lisää armolahjoja. Mutta Herra, myöskin nöyrästi pyydetään, että me ei laitettaisi niille väärää arvoa, joka niille ei kuulu, Herra. Pyydän, että me saataisiin olla terveitä armolahjojen käyttäjä, mutta me saataisiin olla myös opillisesti terveitä kristittyjä. Herra, pyydän tänä päivänä sitä, että Herra, meidän ymmärryksemme olisi se, että pyhä henki takaa meille sen, että me saamme eräänä päivänä olla sun kanssa. Ja mä pyydän, Herra, että me muistetaan, me ei olla vielä perillä. Me tiedetään, Herra, on monta kamppailua edessä, niin seurakuntana kuin yksilöinä. Mutta sä voit vahvistaa meitä tänään, sytyttää, anna armolahjoja evankelmin vahvistukseksi meidän keskuuteemme. Anna meidän katseet kääntyy Jumalaan, joka on tämän kaiken takana, eikä ihmisen, joka on niin häilyväinen ja ajallinen. Jeesus, mä todellakin pyydän, Herra, että jos jollakin on syntiä sydämellä, että hän saisi tänään oikein kääntyä sun puoleen ja kokea, miten sinun veresi puhdistaa kaikesta synnistä. Jos tänään, Herra, on jotain muita huolta, niin anna meidän jättää huolemme sinulle, joka olet luvannut kantaa meidän huolemme. O Jeesus, Herra, jos me saadaan olla tänään kiitollisella mielellä, niin me halutaan ylistää sun nimeä siitä, että sä oot ollut niin hyvä meille, Herra. Ole ylistetty, siunaa seurakuntaa, että Herra, me saataisiin elää sovussa keskenämme, varille riidalta ja tappelulta, pahan puhumiselta. Näet meidän kurjalta lihalta, joka haluaa aina oikeuttaa itsensä ja aina sanoa sen viimeisen sanan ja aina olla esillä. Varjele, Herra rakas, että liha ei saa Herra hallita, vaan henki saisi hallita, Jeesus rakas. Pyydän sitä, Herra, että saataisiin tänään kuolla itsellemme ja laittaa itsemme syrjään ja muistaa, että me ei olla niin tärkeitä ja erikoisia kuin me joskus luullaan. Me saataisiin tänään katsoa Jeesukseen, joka on erikoinen. Hän on ihmeellinen. Hän ei saata häpeän. Hän ei tuota pettymystä. Hän vie perille. Jeesus, ylistetty, palvottu, olkoon sinun nimesi, Herra. Kiitos, Jeesus, rakas, että kun tämä seurakunta lähtee ensi viikollakin arkeen, oi kun meidän yksi sydäminen sanoma olisi Jeesus. Jeesus on pelastaja. Hän on meidän rakkautemme kohde. Uskonnolliset rituaalit ja riitit ei auta. Jeesus auttaa. Oi kiitos, Herra, että tämä saa olla meidän sanoma tässä Herra maailmassa Jeesuksen nimessä ja veressä.